Moi ja tervetuloa seuraamaan tämän ilmalämpöpumpun asennukseen vaadittua timanttiporausta, kun kyseessä oli aika todella paksu seinä asiakkaan luona. Tässä jätkät aloittelee huolellisella suunnittelulla tuo läpivienti ja Sebastian sitten aloittelee tässä porausta tuolta sisäpuolelta. Ja vaikka tämä video on nopeutettu, niin kyllä tästäkin voidaan huomata, että ei se mikään ihan läpihuuto juttu ole, kun siellä on vastassa betonia ja rautaa ja kaikenlaista muutakin. Tuolla puolessa on hiukan seinää paksuutta. Tässä poraillaankin sitten vastapuolelle merkkiä, mistä tullaan vastaan, ja nyt Sebastian onkin siirtynyt jo kellarin puolelle hommiin. Se on siinä ihan syrjässä, se lähellä menee. Se lähellä sinne jonnekin menee. Ja sitten lähdetään porailemaan vastaan. Täytyy mennä toisella puolella katsomaan, mitä se tapahtuu. En mä tullut varmaan tuli vielä tarpeeksi. Ja sitten jatketaan porailua ja tässä huomataankin, että jos on ehditty pora tyhjentää, niin tämmönen betonikäikäle löytyi. Ja tässä saatetaan Rauno ilmeistä huomata, että hiukan meteliä on. Terä meni tiukkaan. No, kallio. Kallio oli sitten vielä välissä. Oli se. Saatana, se oli voinut jollain tavalla jäädä poravat toimeen. Läpi meni. Sitten mittaillaan, että kuinka syvä siitä reiästä tuli. Vaatimaton 65 senttinen seinä. Hyvä. Ja täältä tosiaan tuli vastaan harkkoa, betonia, rautaa ja haastavimpana luonnon kiveä. Mutta eipä ne meitä estänyt ja tässä sitä ihaillaankin jo uutta pumppua.